Muodostaa vaan kaikki, että tänään pelataan Soms Royale ja Sonnut Player taas täällä näin. Ja Snow Players Online. Tänään pelataan Soms Royale pitkästä aikaa comebacki. Mä katson nyt jotain mun videoita, siis mä nähdään videoita, missä mä oon pelannut sitä joskus tai ihan täysin sitä peliä. Sen takia mä oon tämmönen skini. Niin comeback tehdään viimeis vuosi sitten tämmösen videon. Yli joskus huhtikuussa 2022. Vuosi, mutta... Niin, tää comeback. Tää videon nimeksi comeback. Tullut comeback. Mä voitin vielä ekan matsi. Mä ärsyttää, mä kuosin jo video, mutta mun ääni on niin hiljainen ja mä en pystynyt pistää sitä. Mä en ikinä voi niinku tarkistaa ennen sitä. Se on ärsyttävää vähän. Mä aina unohdan. Sitten ääni on sitä, et kuulunut niinku mitään. Täällä on vai Mitä Olenko heti? Tässä legendari. Tästä näkyy kaikkia botteja, niin porataan. Ja porataan. Aibot. Ei oikeesti tämä tätä. Miksi tää tiputti tän aseessa, jos voinut tappaa? Oh, täällä on kunnolla se. Ei! Mitä mä teen? Oikeesti. Vaikka mä oon päästänyt tästä. Mä oon sen duuan. Mä haluan päästä. Mä en jaksa, kun mä oon voittaa, kun voitin ekaan. Mut sit se aina niin hiljaisella. En mä heti hyppää, kun tähän tulee kaikki tryhardit tänne ja mennäänkin tänne tätä. Hypätään vaikka nyt tästä. Sulla on hyvä aivi. Huomut, mitä vitsiä? Puro. En mä jaksa. Vähän parempi. Jää ääni saan. Ai, kato tonne. Tapa nyt sen. Mitä laako? Ei tarvitse tehdä mitään. Mä saan pelaa. Oikeesti nipu? Nipun mä tarvitsen. Miksi nipun mä haluun? Sikulla on hyvä aimuttaa. Ei vittu. Kato nyt tätä äijää. Mitä tää tekee? Tää pelaa joka päivä. Joka päivä mä haluan yhden voiton. Yhden niin lähelle edes. Koska mä haluan pelaa pari pelejä. Mene pois. Mies pystyt kirjoittamaan. Tälleen pro tekemään pro. Joo, tämä just halusin. Se aina pislaa. Tää on toinen kerran, mutta silti. Mä oon muitakin pislaa. Tässä tuli 2. Noniin. Mitä vitsiä? Hulluu luuttii. Mä tiedän, että tää tulee tämmönen 2 asettaa epikkää pelkkää. Tää tulee hyviä aseita, mitä vitsiä mä en. Vitsi. Tosta mulla on tämmöset pankat. Mikä tää on? Aivan kuin tämmönen. Täällä on sitä jotain tryhardia täällä. No niin mä sanoin. Olisiko? Bum. Ei tää. Se on mitään. Sää lähiä. Oh my god, kommeet vielä. Söis bro.
Mä en kyllä snipaa sitä osaa yhtään. Mun spektaa 1, koska mä oon hyvä. Sitten joo. Ei pysty nousko. Ei kun tapro, mitä vitsiä? Ja moro. Mä lähen. Mä haluun kuolla vaikeesti. Älä! Mä en halua kuolla heti. Kun mä oon 7 parhaan joukossa, nyt pitää tsemppaa. Mulla ei muuta sieldiäkään yhtään. Johtuu myös siitä. Jumala legendari. Ei enää nyt tuttanut. Onko mä poraan sut? Tänne vaan. Se oli virhe. Se oli virhe, bro. Se oli virhe. Koma. Joo. En mä hyppää, tää on tylsä. Mä oon siinä OG-sen paikkaan. Tää oli OG. Tää on OG. Mä paljon sen joskus. No niin, nyt pitää hyppää. Okei, heti aar. Mitä tää tekee onkaan? Mitä tää tekee? Miksi sitä tulee hytkyyn? Miksi tääkin tulee hytkyyn? Ai kun mä ampuin, niin tulee tekee tällaista. Mitä toikin tekee? Ei, apua, tää on pro. Tuo saa pelaa. Tuo näitä pelaa. Snipe. Sieli. Mä oon vielä sieli, koska mä oon. Mitä se? Joo. Miksi mä pusken? Mä en halua puskea. What the fuck? Anna armoa, bro. Mä oon huono pelaa. Ei tarvii tätä täysin. Mä oon tämmönen harmaa se. Mikä on, tuo osaa pelaa. Täällä on kultainen siis. Siinä. Pumppu. Merari. Tässä on joku hyvä. Keitä hyvä. Keitä on hyvä. Tuli ihan minun syssiä semmoista niinkun ripulia. Kultainen chesti. Uima. Ei tässä sulla mitään hirveän kiinnostavaa. 9 tyyppiä heti. Nää kestetään 2 minuuttia nää matsit. Ei! Miks mä aina huono tässä pelissä? Hyppää tässä, koska mä oon kova. Mä en pelkää vaaraa. Kyllä nyt pelkää. Ei oo vikamatsi. Mitä jos on pelkkiä sieltä? Missä pitäis hyppää? Mä en oikein tiedä. Lakileik, mennään sinne. Paikka. Tää on vaarallinen asia. Mä oon täältä pelkkiä granaatteja. Tää otetaan sieltä. Tai bandage. Otan.
Onko tää shotgun aika hyvä? He bum. Siitä niin. Tästä minit tästä. Oi. Nyt tää kestää vähän enemmän, nyt vähän voitan tän. Oispa hyvä lopetus. Et voittaisin tän viikon, voittaisin. En mä kertaa, nää on ihan tryhard täällä. Mitä sä teet? Eikä vaan tappaa tän tälleen. Moro. Ota sitten vanhaan tyyliin. Ei mitä? Okei, mä en jaksa enää pelaa. Mä oon kärsyttää, koska mä kuolen koko ajan heti. Joo, mennään tähän lobiin. Mut joo, tää videos tässä. Muistakaa tykätä ja kommentoida tähän videoon alas. Mitä muita videoita voisin tehdä. Mut taas moro. Että niin.